videolla näkyvät työkalut ja varaosat saat osoitteessa kauppa.forum.fi. Vaihe 1. SIM-kortin poisto ja takakannen irrotus. Poista laitteesta SIM-kortin kelkka SIM-työkalulla tai terävällä metallityökalulla. Lämmitä laitteen takakansi kuumailmapuhaltimella tai hiusten kuivaajalla. Nosta takakantta imukupilla samalla kun rautat raon ohuella veitsellä. Työnnä takakannan ja rungon väliin muovipelikortti ja ala kampeamaan koko laitteen ympäri. Käytä muovityökalua apuna takakannen poistamisessa. Vaihe 2. Poista metallirungossa olevat ristipääruuvit. Vaihe 3. Etupaneelin irrottaminen. Lämmitä laitteen etupaneelia. Nosta laitteen välimuovirunkoa ja etupaneelia pois rungosta metallityökalua käyttäen. Vaihe 4. Emolevyn ja akun irrottaminen. Irrota emolevystä videolla näkyvät liittimet muovityökalulla. Nosta akku pois paikoiltaan muovityökalulla. Käytä tarvittaessasi lämpöä. Irrota emolevyn päällä oleva ristipääruuvi ja aloita emolevyn nostaminen. Nosta emolevyä kädellä ja muovityökalulla ja irrota emolevyn takana oleva latauspesän liitin muovityökalulla. Vaihe 6. Etulasin irrotus. Lämmitä laitteen etupaneelia ylä- ja alareunoilta. Aloita yläpuolelta ja kampea näytön ja muovirungon välistä
muovityökalulla. Varo alareunassa olevat hipaisunapit. Ja nosta etupaneeli pois muovirungosta. Vaihe 7. Laitteen kasaaminen. Lämmitä uuden näytön liimat ja kiinnitä muovirunkoon. Kiinnitä kaikki komponentit ja varasat samassa järjestyksessä. Vaihda tarvittaessa takakannen liimat ja lämmitä. Kiinnitä takakansi runkoon. Videolla näkyvät työkalut ja varaosat saat osoitteesta kauppa.fonum.fi.